Kiitos soitosta ja laulusta. Se on mukava kuunnella kyllä. Vaikka ei itse osaakaan soittaa ja laulaa, mutta kyllä sitä kuuntelua mielellään sain. Mä kyllä Eila mulle sanoo, että mä sanoin sille, että meinaan jääkiekosta puhuessa, mutta et kai. Mulle piti jo puhuttelua. No, kumminkin niin Minna lähti viemään Ristoa tuonne jääkiekkopeliin Kauhavalle ja ei päässyt nyt tännekään, että mä en päässyt sinne. Ja siinä kaikki melkein tietää varmaan minkälainen se jääkiekkopeli on ja toiset tietää vähän paremmin ja toiset joutuu sitä vähän niin kuin seuraamaan pakosta joskus, kun MM-kisat niin TV:stä. Varmaan on sivusta seurannut ja Eilakin on tietysti, kun se on Kanadassa ollut, niin ei se ole muuta ollutkaan kuin jääkiekko. Siinä on kumminkin 5 pelaajaa kentällä ja maalivahti. Siellä on 3 hyökkääjää ja 2 on puolustuksessa aina, niin kuin moni tietää. Niillä kaikilla 5 pelaajalla on siellä oma tarkka paikka. Vaikka kun me katsotaan, niin ei se näytä siltä, kun ne siellä kaikki sen kiekon perässä luistelua periaatteessa. Mutta niillä on siellä ja ne on siihen tottunut siihen paikkaan ja opetellut sitä paikkaa pelaamaan. Ja tässä pari peliä sitten Ristokin, se on keskushyökkäjänä ollut, niin se pelasi siinä laidassa. Pelin loppuun sanoi, että hän kyllä lopettaa, jos tässä pitää, että hän ei ymmärrä tuosta mitään, osaa yhtään. Vaikka ei se sivusta näyttänyt, mutta ei se osannut niin kuin sitä, että kun se oli tottunut ja pelannut siinä omassa paikassa, niin sitten kun ne menee jäälle, ne pelaa sen minuutin tai 2 vaan siellä. Ja ei ne ole kauempaa. Sitten ne tulee takaisin vaihtoon. Mutta sen aikaa kun ne on jäällä, niin menee siellä täysillä sen aikaa. Ja sitten niillä on vaihtomies siellä. Niillä on, jos sieltä tulee laitahyökkääjä, niin sinne menee laitahyökkääjä jäälle. Jos sieltä tulee vasen pakki, niin sinne menee vasen pakki jäälle aina. Ne vaihtaa eri paikasta hyökkääjät ja puolustajat ja siinä on niin kuin tarkka kontrolli kattoo jo siinä vaiheessa, kun ketjut laitetaan, siellä on yleensä niitä ketjuja. No nuolla on joukkue niin, että siinä on 2 puolustusparia, niin kuin, niitä voi olla 3kin ja niitä ketjuja voi olla sellainen 2-4 noin. Ja sitten tuossa on hyökkääjiä 3 ketjua, niin kuin, eli 3 kentän pelaajaa. Ja niillä on tiedossa aina, että kun tuo mies tulee vaihtoon, niin minä menen sen tilalle. Ja se pelaa sillä lailla, ne tietää mihin paikassa ne on ja ne tietää se, jolla on kiekko, niin tietää, että tuolla laidassa pitäisi olla kans mies ja se hoitaa sen tontin. Ja ei tarvitse kaikkien sekaantua kaikkiin paikkoihin. Juniorissa toki pienemmissä tahtoo olla sellaista, että mihin se kiekko menee, niin kaikki pelaajat menee sinne. Mutta näin kun ne on jo vähän suurempia, niin vauhti on niin kova, ettei siinä kaikki kerkiä joka paikkaan. Niin se on oltava omalla paikalla. Ja mutta se, että ne kaikki pelaa sen saman pelin eteen. Ne pelaa siihen ja niillä on yksi suunta, minkä ne menee ja kaikki on sinne maalille menossa. Maaliin yritetään tietysti kiekkoa ja ne pelaa siihen peliin. Ja mä sitä ajattelin, että seurakunnaskin pitäisi olla oma paikka kaikille. Ja varmaan monella onkin, mutta kun olisi kaikilla oma. Mä tiedän, että mä tuohon yhtäkkiä mun vaihdettaisiin tuohon soittajan laulajan paikalle, niin aika lailla heikoa olisi. Ja se, että jos meillä olisi kaikilla paikka ja me mentäis sen aikaa, mitä me mentäis, ja vielä parempi, jos kaikille olisi vaihtomies. Että jos et sä pääse tai et jaksa, sulla olisi joku, joka menisi sun tilalle sinä päivänä. Koska seurakuntakin toimii joka päivä, ei vaan sunnuntaina pari tuntia. Niin kun tässä hengellisessä elämässäkin tarvitaan niitä hyökkääjiä ja puolustajia ja huoltajia ja valmentajiakin pitää olla ja kaikkia ja
Eilan mä kyllä tuosta pansin varmaan keskushyökkääjäksi heti. Sopii siihen. Ja... Eli Pekka olisi puolustaja ehkä. En tiedä, vai maalivahti peräti. Tarmo siinä vieressä olisi varmaan kapteenijoukkueen kapteeni, mä luulisin. En tiedä, kuka sitten huoltaja olisi. Mutta kaikille varmaan on niinku se paikka kuitenkin. Ja kun on tottunut siinä pelaamaan, niin se onnistuu. Vastustaja tietysti, kun hyökkää meillekin tavallaan koko ajan, niin meidänkin pitäisi toimia niin kuin koko rintamalla. Ja jos näilläkin pojilla ne huomaa, että se peli ei lähde kulkemaan, että jos pannaan se pitkä kiekko päätyy ja kaikki perään, niin ei se toimi. Jos ne vastustaja huomaa, että ne tekee aina niin, niin siellä on heti joku hakemassa ja nostamassa. Sitä voidaan lähteä sieltä omasta päästä, antaa lyhyitä syöttöjä siitä ja siellä yksi mies aina hakoo jääkiekkopelissä vapaata paikkaa. Meidänkin pitäisi hakea niitä paikkoja ja tapoja, että millä toimitaan varmaan, että Jos ei yksi asia toimi, niin pitäisi vaihtaa vähän taktiikkaa tavallaan ja toimia toisella lailla. Että se on sellainen, että kaikkia seurakuntalaisia tarvittaa siinä. Se ei auta, että kaikki ei pelaa nuorten parissa ja kaikki ei osaa vanhuksien kanssa toimia tai muuta. Että mutta koko seurakuntaa tarvittaa sieltä nuorista vanhoihin asti, koska kaikille on oma tehtävä ja vauvasta vaariin. Joku soittaa ja laulaa hyvin, joku on ahkera rukoilemaan ja ei ole välttämättä muuta tehtävää eikä välttämättä enää jaksa ja pysty muuhun. Mutta kuinka tärkeä tehtävä sillä on, jos se rukoilla? Kyllä te tiedätte sen. Tärkeintä kuitenkin on, että meidän pitäisi ymmärtää, että me ollaan kanssa samassa pelissä. Ja me kaikki kuulutaan siihen samaan joukkueeseen. Koska meillä on yksi, onko se valmentaja sitten vai kapteeni. Mutta yksi, joka johtaa meitä ja vastustaja on kuitenkin sama. Niin me ollaan samassa ottelus koko ajan, pelataan sitä ottelua ja samassa joukkueessa, suunta pitäisi olla sama. Mutta taktiikkaa on voi olla monenlaista. Ja se on tärkeintä, tuossa jääkiekkopelissäkin, kun jos maalivahti on päästänyt 7 maalia ja hävitty 7-1 ottelu, kun ne pojat tulee pukukoppiin, niin ei valmentaja eikä ne pojat rupia sanomaan sille maalivahdille, että mitä sä nyt meinasit, että sä päästit kaikki, mitkä tuli vähäkään kohti. Siellä voi olla hyökkääjät, hyökkäyspääs eikä ole jaksanut lähteä alhaan. Ja siellä on ollut vain 2 puolustajaa ja 3 hyökkääjää on tullut ja ne on tehnyt maalin ja ei sillä maalivahdilla ollut välttämättä mitään mahdollisuuksia torjua. Meidänkin pitäisi muistaa se, että ei se syyttelemällä mihinkään parane. Se on jännä noissa poikien pelissä. Ei siellä syytellä ketään pelin jälkeen, että miksi tämä hävittiin. Se joukkueena hävittiin ja se on selvä. Ja se on meillä sama homma, että meidän pitäisi vaan kannustaa ja muistaa viedä eteenpäin. Sä voit tänään miettiä, mikä on sun pelipaikkasi ja kuka on sun vaihtomies. Ja joukkuetoveria on siinä. Siunataan niitä tänään. Mä luen tästä vielä Johanneksen evankeliumin 14. luku. On mulla tänään esillä tässä muutakin, mutta mä luen nyt tästä 15. jakeesta. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni, ja minä rukoilen Isää, hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä.
me saadaan vielä muutaman laulun verran kuunnella tätä meidän hienoa yhteyttä, joka on tullut palvelemaan meitä tänään tänne. Ja me saadaan olla mukana tässä laulamassa.